Kesällä musta tulikin sit independent, mut mitä se merkkas? Shit. Rikki, mitä sä tein? Mä julkaisin sinkun nimeltä Jallis, se lähtikin ihan hyvin. En tiedä kuuleeks jengi, mikä biisi tää on, mut Jallis! Mulla oli ollut levydiili 2013 vuodesta lähtien, joten kun mä lähdin omilleen, mun piti alkaa ajattelee asioita vähän luovemmin. Ihmisillä on paljon myyttisiä käsityksiä levyyhtiöistä, mutta se on totta, että ennen kuin sä julkaiset biisin, sitä vatvotaan ensinnäkin tosi pitkää ja sitä biisiä hiotaan tosi pitkälle. Joten nyt kun mä julkaisin itsenäisesti, mun täytyy itse funtsia tämmösiä asioita. Mut tämän biisin kohdalla mä en halunnut miettiä liikaa. Mä halusin vaan fiilistellä hauskoja juttuja julkaista. Mut sen lisäksi, että mä olin omillaan musiikillisen tuotannon puolesta, mun piti alkaa suunnittelemaan enemmän promoa, budjetteja ja sitä bisnespuolta. Tässä vaiheessa Mr. Ricky astuki kuvaan. Ricky alkoi tekemään meidän kanssa yhteistyötä silloin, kun me aloitettiin TCT:n kanssa. Meillä ei ollut oikeastaan biisejä, meillä ei ollut levydiiliä, meillä ei ollut mitään. Se hommaskin meille sitten aikana ensimmäiset haastattelut ja eeppisen lämpäyskeikan Pitbullille. Eli kun mun diili oli ohi, niin mä olin tietenkin yhteydessä heti Ricky. Sovittiinkin saman tien meetingin, keskusteltiin vähän ja fiilisteltiin ja mietittiin mikä meininki. Ja vajaan kuukauden päästä siitä, eka sinkku olikin jo ulkona. Suomessa suhtaudutaan Indiaan vähän varauksella, mut mun kohdalla se homma lähti aika hyvin. Jallis keräsi heti julkaisupäivän yli 10 000 striimiä, mikä oli mun henkilökohtainen striimiennätys. Pidin sinä kesänä ensimmäistä kertaa kunnon lomaa. Meidän tehtävä oli suunnitella vähän tuota meidän reittiä, kun me lähdetään tuonne Lofoteille. Meille jaettiin kaikille neljälle omat tehtävät. Ja saas nähdä, missä on levähdyspaikat ja missä me nukutaan. Vai nukutaanko taivasalla? Siistiä. Tästä tulee epic. Oltiin jo keväällä suunniteltu, että lähettäisi Iidan, Aleksin ja Annikan kanssa asuntoautoreissulle. Meistä ei kukaan ollut koskaan ennen tehnyt reissu asuntoautolla, niin me kelattiin, että tämä voisi olla aika siisti kokemus. No, olihan se kokemus. Oltiin tutkittu reitti, kämppimisalueet ja tietenkin luotu sopiva soittolista. Nyt kävi näin, että Iidan jalat ei yllättäne polkivi. Se on sit meikäläisen ajovuoro. Ja oli muuten helvetin pitkä ajovuoro. Iidalle ei siis yllättänyt jalat polkimille. Annikalla oli ollut puoli vuotta ajokortti, joten luonnollisesti se ei ajanut paljon. Ja Aleksi vastasi pääosin reissun kuvaamisesta. Joten sitten viiniä. Kyllä Annikakin pääsi rattiin muutamalle suoralle tielle. Mutta meidän lähelle sitä, kun, että sä oot niinku asemissa sitten. Niin sanotusti tällä pohjaa. Me vaan, sä jää tuolla sivussa. Ton mikä tulee tuolta Kukkulalta, niin sen jälkeen. Tälleen meillä peseydytään. No niin, ensimmäiseen etappiin päästy. Hauki pudas. Minä ajoin viimeisen vuoron ja peruutin vielä tähän paikalle, enkä rikkonut mitään. No niin, täällä me ollaan. Hauki putassa. Putalla. Idiotti sitten. Ai niin, onks mä muistanut kertoa, että mä oon aikamoinen hygieniafriikki? Mä pesen keskimäärin 10 kertaa kädet päivässä. Joten kun kämppingalueella oli vähän ryönäinen lattia, mun tietenkin täytyy riisuutua ja pukeekin silleen, että mun jalat pysyy koko ajan sandaaleissa. Okay. Oh good. Koska me ensimmäinen yö autossa nukutaan. Otin video. Olisit voinut laittaa sen verhonkin. Toinen päivä, toinen aamu, ensimmäinen aamu. Aika siinä, nautittiin aamupalat ja jatkettiin matkaa kohti napapiiriä. Poroja luonnossa, tien varrella.
jossain vaiheessa matkaasta alkoi havahtua, että mitä enemmän tuli kilometrejä, sitä vähemmän hymyilyttiin. Onneksi kuitenkin tuli pläänättyä välipysähdys Kiirunaan, Kylpylään. Tämä näyttää vähän hiljaiselta. Saa nähdä, että onko siellä mitään? Jos toi on oikeesti konkurssissa, niin mennään kuin kuonit ulkoalta. Sitten käydään vähän spaassa, hemmottelee itseämme ja sitten jatketaan matkaa Lofoteen. Se Kylpylä oli muuten jees. Suosittelen ehdottomasti, jos itsekin suunnittelet vastaavanlaista matkaa. Kylpylän jälkeen hemmottelu jatkoi ja käytiin vielä vähän ravintolassa syömässä ja sitten taas jatkettiin matkaa. Sitten lähestyttiinkin jo Norjan ja Ruotsin rajaa. Siinä sitten tehtiinkin camping-alueella aamutoimet ja oltiin valmiit jatkaa pian taas matkaa. Vasta tässä vaiheessa matkaa tuli kuitenkin huomattua, että meillä oli ollut koko matkan ajan vedenpoistosäiliö auki. Että semmoista paskavesivanaa vedettiin perässä. Muut kämppiäthän katto hyvällä. No, mut vihdoin maisemat muuttui jylhemmiksi ja lähestyttiin Lofoteen. Se olikin aika pysäyttävä hetki, kun me tultiin semmoisen ison vuonon takaa ja siihen avautui koko näkymä, iso silta ja Lofoti. Tosta me päästään Lofoteelle, me ollaan ihan just siellä. Yes, we did it! We did it! No? Meillä oli niin kiire sinne Lofottien päähän, että me ei oikein pysähdytty ihastelemaan mihinkään. Ja lopulta me päädyttiin tämmösen moottoritien kulmaan. Vähän tuulee, mutta ei se haittaa. Tän näkymän takia niin saa vähän tuulee. Onnistuuko tää homma vai onko jotain haasteita? Ihan hyvin menee. Kaikki viite koota, niinku Ikea. Ei se ollut se ongelma, vaan se, että meillä ei ole ruumimeissiä. Ja kaikilla oli niin mukavaa. Eihän me sit muistettu, että me tarvitaan tulta ton sytyttämiseen. Mut onneksi siinä saman moottoritien kulmassa oli pari herttaista ranskalaisrouvaakin majoittumassa asuntoautossa. Ne sit tarjoutui avuksi ja sullo sen koko grillin täyteen sanomalehtiin ja yritti sytyttää sen. Ei se syttynyt. Alkoi vaan savuttaa. Tää näyttää kuin joku kemiallinen seos täällä. Mut suomalaisia kun ollaan, niin oltiin kohteliaat ja kiiteltiin kuitenkin kovasti. Meillä oli vähän haasteita saada sytytettyä tätä grilliä, niin käytiin ranskalaisten asuntoautolla. Mutta paskaako siinä? Koska me oltiin parkkeerattu tämmöiseen paikkaan, niin ei ollut sähköä autossa. Et vois paistaa mitään. Eikä grillikään palannut. Onneksi oli viini. Kaikki myös nukkui huonosti sen motorin kulmassa, kun ei ollut oikein sähköä, et vois lämmitystä saada. Ja auto ei meni koko ajan ohi. Mut seuraavaan päivään lähettiinkin toiveikkaan. Oltiin kuitenkin alueella, missä oli koko Lofottien hienoin ja tunnetuin näköalapaikka. Eihän me tietenkään oltu selvitetty mistään, että just tona aikana sinne vievä hiking-reitti oli suljettu ja remontissa. No me ei haluttu antaa sen lannistaa, joten me lähdettiin vaan kiipeä ylöspäin mahdollisimman lähelle sitä mestaa, että saatais joku todiste, että ollaan oltu täällä. Mä en uskaltanut kiipeä korkeammalle, mut close enough. Sitten meidän pitikin lähteä jo ajaa takaisinpäin, et pysyttäis aikataulussa. Mut pian meitä odottikin koko reissun käännekohta ja kohokohta, joka oli Hammerstadin camping-alue. Se itse camping-alue oli toimiva ja kuulimesta, mut sen lisäksi se koko ympäristö ja maisemat oli myös upeita. Tässä me syödään nyt paikallista turskaa. Tämä on mun annosia. Siinä on Aleksin annos. Tytöt otti perinteistä kalakeittoa. Reissun siisteen kämppimismestä. Sitten on tämmönen maisema joka puolella. Mennään täysin. Aika siistiä.
Jep, oli se kokemus. Se oli paskin haikki, millä mä oon ikinä ollut. Käveltiin suossa silleen niinku puolen metrin syvyydessä. Ja siis nää on, me vedettiin sitten pestiin itsemme silleen, että me kahlattiin sitten sinne järveen. Ai että. Eka kertaa viikkoon. Kunnon kuuma ja pitkä suihku. Melkein neitsellinen kokemus. Ihan tavallaan. Viimeinen ilta. Ollaan Suomen puolella. Kaikki näyttää vähän väsyneeltä. Ei kai. Mut me saatiin tällä kertaa toi syttyy. Mä ilman, sain. Ilman ranskalaisia. Se sai sen syttyä. Mä en osaa tätä. Joo, täytyy sanoa, että en kyllä varmaan toista asuntoauton lähde liikenteeseen. Mut tuli paha kokeiltu. Kesäloma olikin silloin aika lailla taputeltu ja siirryttiin syksyyn. Se tarkoitti tietenkin sitä, että hommat taas jatkuu. Koska mä olin nyt independent, se tarkoitti sitä, että mä vastasin julkaisuaikatauluista, markkinointimateriaalista, strategiasta, budjeteista, videoista, itse. Ensimmäinen tavoite oli tietenkin saada yhtä hyviä striimejä kuin levyyhtiön kanssa. Mut se ei ollut edes tärkein tavoite, vaan se, että saatais kasvatettua kuukausittaisia kuuntelijoita. Eli kasvatettua ydinfanikuntaa. Mut miksi sellaiset numerot on haastavia ilman levyyhtiö? Koska sä tarvit Spotify-soittolistoi, ja tässä tapauksessa levyyhtiöt pitchaa sut sinne. Mulla on tyyppi, joka hoitaa sen, mut me ei haluta olla pelkästään riippuvaisia niistä listoista. Joten mä otin myös tavoitteeksi kasvattaa omia soittolistoja, joiden kautta mä tietenkin promoisin omia biisejäni, mut samalla myös tarjoisin vaihtoehtoja Spotify-virallisille soittolistoille ja mahdollisuuksia muille indie-artisteille Suomessa. Sitten on tietenkin vielä valtamediat, kuten radio ja lehdet. Mut asia kerrallaan, mä pyrin rakentamaan muuraa askel askeleelta. Ja muun muassa sitä mä tein loppuvuoden. Mä ajauduin myös loppuvuodesta tuottaa musiikkia muille. Ja samalla mä huomasin, että alkoi avautua uusia ovia, uusia siisteihin juttuja. Ja sehän eskaloitu äkkiä ja mä olinkin jo Lontoossa. Tästä ollaan Stratfordissa nyt Lontoossa. Mä olin tehnyt tuotannot yhden laulajan projektiin. Ja ne lähti kuvaamaan Lontooseen muun muassa musiikkivideoa ja somemateriaalia ja samalla tekee musiikkipromoa. Sit mut kysyttiinkin, että haluuks mä tulla tutustua jengiin ja samalla tsiigaa, mitä siellä tapahtuu. Mua oltiin muutenkin pyydetty tekemään sinne musaa, joten mä ajattelin, että why not? Kaks kärpästä yhden liskun niin sanotusti. Eka päivä. Täällä Mimmillä oli tiukka aikataulu, mutta oli siistiä nähdä, että hommat eteni hyvää tahtia. Okei, joka päivä Lontoossa. Mä oon lähtenyt aikaisin tänään liikenteeseen aamulla ja nyt me ollaan tullut täällä tämmöseen soittokämppään kautta studiomestaan, missä vähän kuvaillaan semmoista live-vetomusavideoa. Tuli vähän mukaan tsiikaa, koska mä oon ollut mukana niiden biisien tuotannossa. Sitten mennään vielä luultavasti tässä Sillemalla vielä studiosessioon, mitä ei olekin porukalla. Ja studioahan mä lopulta päädyinkin. Ja päädyttiin tekemään ihan kahta eri biisiä vierekkäisissä siis studiokopeissa. Sitten olikin ne musavideokuvaukset, ja niihin oltiinkin panostettu huolella. Oli useampaa lokaatioa, useampaa näyttelijää. Shit! You're in a video. I'm in a video. Ja mäkin sain tehdä jotain siellä. Mä oon tärkeässä roolissa nyt tässä villassa. No, give me back! Kova video tulee. Siika. Seriously. Kyllä mulla oli rooli sillä videolla. Mä istun tässä, tällä videolla. Tuolla on pääesiintyjä. Mut otettiin tähän avustajaksi. Vaikka mä olinkin vaan muutaman päivän ja se oli aika työntäyteinen jopa, niin tuli silti pidetty vähän hauskaakin. Ja koko reissun kruunas se, että mun näkymät joka aamu ja ilta oli tää.
oon hypännyt moneen projektiin mukaan, niin kyllä mut sitä omakin musa on tulossa. Älä huoli. Mut sitä odotellessa mä haluan jättää tän videon tietysti, tähän. Koska mä oon reissussa Briteissä, mun pitää mennä johonkin microbrewery pubiin. Jotta mä kokeilin ottamaan tämmösen erikoisen oluen, jossa on 5 eri humalaa, joka on kypsytetty tynnyrissä. Mm.